Bö. Tällä viikolla ajetaan tällaista pientä ja sympaattista sähköautoa ja tässä on ollut aika paljon yllättäviä ominaisuuksia ja yksi niistä yllättävistä ominaisuuksista on se, että tämä lähtee 0-100 3,6 sekunnissa. Ja se ei ollut siis valmistajan arvo, vaan mitattu arvo nyt tänään täällä Voikosken radalla. Et yllättävän hyvä lukema, mutta sitten tuossa videon lopulla nähdään, että miten tää pärjää BMW i4 M50. Ei ollenkaan pöllempi laite. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt katsotaan ensin vähän tätä ulkonäköä ja tämähän on kyllä ulkonäön puolestakin todella fresh tapaus, tuore. No joku voisi sanoa, että tämä nyt muistuttaa taas vähän tällaista hyvin käytettyä saippua palaa, eli aika pyöreitä muotoja ja näinhän se tietysti onkin, mutta tässä on kyllä mun mielestä tosi kivasti saatu tätä perinteistä muotoilua nyt rikottua, varsinkin tässä kattolinjassa, että tämä katto on vähän niin kuin tällainen, näyttää, että se olisi niin kuin erillinen osa tuossa lasien päällä, eli siinä tätä nyt on korostettu vielä sillä, että tässä Brabus-mallissa se on punainen toi katto ja muuten auto on sitten harmaa. Jotain punaisia somisteita löytyy tuolta puskureista. Mutta mun mielestä tosi kiva toi kattolinja, että se on hyvin sellainen tuore ja nuorekas. Niin kuin nyt tää automuotoilu kaikin puolin muutenkin, niin kyllähän tää koittaa kosiskella vähän nuorempaa sukupolvea. No, Smarttihan on ollut Suomessa tai olemassa 25 vuotta, että ne ensimmäiset Smartithan oli niitä sellaisia ihan pieniä 2 hengen autoja. Ja ehkä se mielikuva nyt onkin vähän niin kuin pienissä autoissa. Ja onhan tää nyt tietenkin pieni auto, mutta yllättävän tilava kuitenkin monilta osin. Että ei voi enää puhua mistään kääpiöautoista, että kyllä tää on ihan 5 hengen auto. Ja Smarttihan on lähtenyt Mercedesen ja Swatch-kellovalmistajan yhteistyöstä jotenkin silloin 25 vuotta sitten. Itse asiassa mullakin on aika monta Swatch-kelloa, jota mulla oli silloin niihin aikoihin. Ei kyllä Smarteista ollut yhtään kiinnostunut, mutta ne Swatch-kellot kyllä kiinnosti. Kuitenkin aika simppeliä, mutta mun mielestä hyvää designia on niinku edustanut tää Smartti samaten kuin ne Swatch-kellot. No nyt sitten tämä autohan on tehty sitten Geelin kanssa yhteistyössä, eli tämä pohjalevyhän on sama kuin Volvo EX30 ja sitten mahdollisesti joskus myöhemmin Suomeen tulevassa Zeekrissäkin. Tässä on kyllä niin kuin taas käytetään tätä platform-ajattelua hyvin hyödyksi ja saadaan tehtyä nyt sitten ihan uudenlaisia autoja ja varmaan niin kuin Mercedesille tosi tärkeä, koska nyt heidän ei tarvitse polkumyydä niitä omia Mercedes-brändin alla olevia tuotteita, vaan nyt Smarttia voidaan sitten myydä halvemmalla hinnalla. Ja täytyy sanoa, että kyllä tässä autossa niin kuin hintaa nähden on kyllä todella hyvät ominaisuudet. Mutta nyt vielä palataan siihen ulkonäköjuttuihin. No tää ykkönen on siis tällainen vähän suvimainen, aika korkea auto. Että täällä sisälläkin on niin kuin aivan turhaa tilaa täällä meikäläisen pään yläpuolelle, mutta kyllä se tuo sellaista tilan tuntua, että tämä ei tunnu niin ahtaalta, vaikka ei tämä nyt varmasti leveydestä ole mikään kovin leveä. Niin kuin keskikonsolin leveydestäkin sen näkee, niin tämä ei ole mikään valtavan leveä auto. Ja myöskin aika lyhyt, että hiukan yli 4 metriä pituutta. Toi takakonttitila on nyt sitten heikoin lenkki tässä autossa tilojen suhteen. Mutta vielä jos vähän tuosta ulkonäöstä, niin takavalo tästä linjasta niin tulee kyllä Mercedes mieleen aika vahvasti, että se näyttää hyvin samanlaiselta kuin jossain EQA:ssa tai EQB:ssä se valolista siellä takana. Ja etuvaloja nyt sitten vähän varustelutasosta riippuen, niin ne on pikkusen erilaiset ne ajovalot. Mutta nyt taas tässä noin 75 kilometrin nopeudessa, niin tää on ehkä yksi niitä ainoita mua häiritseviä seikkoja tässä autossa, niin tässä kuuluu tollanen tasainen hurina. Mä en tiedä kuuleeko tää mikrofoni nyt sitä, mutta katsotaan. 77 kilometrin tunnissa, niin
kun se ei oikeastaan kuulosta sille, että se olisi mikään rengasääni, vaan että se olisi joku mekaaninen ääni tuolta voimansiirrosta. Se pikkusen häiritsee, koska tuommoista ääntä mä en ole kuullut muissa autoissa, että onko kyseessä yksilövika vai ominaisuus. Mutta sitten kun vauhtia on enemmän, niin sitten se häviää sitten ehkä kaikkeen muuhun meluun. Et ehkä tää sisämelu tässä autossa on nyt sitten se toinen heikko lenkki, että sitä melua on tässä aika paljon. Mutta jos nyt katsotaan, että mihin tämä auto on varmaankin suunniteltu, niin se on enemmän semmoinen kaupunkikäyttö. Myöskään tämä penkki ei nyt ihan niin kuin tällaiseen matka-ajoon ole mun mielestä soveltuva, että tässä kyllä takapuoli puutuu ihan sen 200 kilometrin ajamisen jälkeenkin. Että taas on niin lyhyt tää istuinosa ja myöskin etureunan korkeussäätö puuttuu. Sivuttaistukea nyt on kohtalaisesti selkänojassa, mutta istuinosa on kyllä aika lattea. No vielä kun palataan noihin ulkonäköjuttuihin, nyt mä pompin tässä edes takaisin, mutta noi oven kahvathan on tuollaiset ulospäin työntyvät, eli hyvin virtaviivasti silloin kun ne on kiinni ja sitten kun lähestyy autoon, niin ne ponnahtaa sitten auki sieltä ulos. Ja myöskin karmittomat ovet, että pikkusen semmonen rämähtävä ehkä toi ovenpieli ja nyt sitten miten noi kahvat sitten talvella toimii, niin se jää sitten nähtäväksi. Mutta oikein pirtsakka ulkonäkö, hyvät muodot ja linjat, vaikka onkin aika pienestä lyhyestä autosta kyse, niin mun mielestä on saatu hyvin niin kuin sporttisen näköinen ja nuorekas tästä. Mut sitten kun hypätään tänne sisälle, niin mun mielestä designin puolesta ollaan hyvin linjassa ulkonäön suhteen. Täällä on paljon tällaista pyöreätä muotoa, kovaa muovia. Sitten on myös keinonahkaa täällä ja vähän tikkausta. Mutta se mikä tässä on hyvää nyt, jos verrataan siihen Volvo EX30, niin täältähän löytyy ihan keskinäyttöä, kuljettajalle oma näyttö ja nyt sitten varmaan varustetasosta riippuen niin vielä hudikin. Eli näyttöjä on ainakin riittävästi. Et vaikka sä otat sen EX30 nelivedon parhailla varusteilla, niin siinä on edelleen vaan se keskinäyttö. Oisko ollut hudi? Mutta kuitenkin tuo kuljettajan näyttö on sitten lisänä Volvoon verrattuna. Tässä keskikonsoli pikkusen ahdistaa tätä manspreadia taas kerran, mutta täällä on pehmusteet täällä polvelle tässä keskikonsolissa ja tää tuntuu ainakin mun polvelle aika sopivalle tää korkeus tähän pehmusteeseen ja toimii kyllä siinä mielessä hyvin, että ei ole kyllä ajoergonomiassa ei ole mitään huomautettavaa paitsi tää penkin etureunan korkeussäädön puuttuminen ja istuinosan pienuus, että kun ottaa huomioon tämän auton suorituskyvyn ja muuten ihan mahtavan ajettavuuden, niin tää penkki on kyllä nyt ihan selkeästi heikoin lenkki, että toivottavasti siihen sitten saadaan jossain kohti vähän parannusta, koska muutenhan tää on erittäin nautinnollinen laite ajella. Mutta täällä on tällaisia myös pieniä näyttäviä elementtejä, kuten nämä kaiuttimen ritilät esimerkiksi, niin hienoa tällaista metallista ritilää ja siellä on myöskin valo sitten pimeällä ja hämärällä, niin se diskanttikaiutin sieltä sitten loimottaa. Ja myös nämä ilmastoinnin suulakkeet on mun mielestä ihan hyvän näköiset ja toimivat. Ei niin kuin sillä kyllä tässä sisustassa ehkä nyt vähän sellainen muovinen tää on. Painikkeet myöskin ohjauspyörässä, ovenkahvat. Nämä on vähän tällaista natisevaa muovia, mutta muuten kyllä niin kuin ihan asiallinen peli sisältäkin. Ja sitten kun hypätään tuohon takapenkille, niin se on aivan uskomaton, miten paljon sinne on saatu tilaa pituussuunnassa. Nyt jos ton etupenkit vetää mahdollisimman eteen, varsinkin jos nyt apukuskipenkkiä voi siirrellä, niin siellä on ihan valtavat jalkatilat. Ei mitenkään voisi uskoa, kun katsoo tätä autoa päälle päin ja tietää Volvo EX30 takajalkatilat, että tähän saa näin valtavat takapenkkitilat. Ja täällä ei myöskään ole mitään kardaanitunnelia, että tää on niinku ihan sileä tää lattia tuosta keskeltä, niin se kyllä niinku antaa uskomattomasti hyvin tilaa. Ja myös nuo takapenkit on pituussuunnassa säädettävät, eli niitä voi vähän liuuttaa semmoisen 10 senttiä eteen ja taaksepäin. Sitten saa lisää tavaratilaa tai lisää takapenkkitilaa. Tilan käyttö on kyllä todella tehokasta. Takaluukku on sitten se heikoin lenkki tilan käytössä.
jos auto on vähän yli 4 metriä, niin eihän sitä takapenkkiä nyt sitten enää ihan hirveästi sinne pystytään loihtimaan. Välipohjan alta, niin sieltä löytyy kyllä sitten lisää tilaa. Ja ihan pieni frankki löytyy myöskin kaapeleille, että sitäkään ei ole unohdettu. Mutta sitten semmonen yksi kiva pikkujuttu on tää hanskalokero, joka on nyt viilennetty. Eli tää ilmeisesti ilmastointilaitteen jäähdytetty ilma puhaltuu tän kotelon tai tän lokeron läpi tässä kyynärnojassa ja sitten tonne takapenkille. Niin se pitää sitten juomat mukavan viileänä täällä lokerossa. Eli tää ei ole mikään uusi keksintö. Tää on ollut varmaan jo kymmeniä vuosia, jossain Touranissa tai jossain muussakin oli jo tämmönen ajat sitten, mutta se on vähän niin kuin jäänyt pois, mutta nyt Smartti on ottanut sen taas käyttöön. Näitä saisi olla kyllä muissakin autoissa. Tää on ihan hyvä juttu. No sitten puhutaan tästä ajettavuudesta ja täytyy sanoa, että myös ajettavuudessa tämä auto kyllä yllätti positiivisesti. Mä tuossa toissapäivänä tulin tänne Heinolan huudeille, niin sellaista pientä mutkasta tietä, asfaltoituu tietä ja siinä oli varmaan joku 30 kilometriä, niin kyllä oli nautinto painella menemään. Tää on kyllä todella hyvin säädetty. Siis tässä on jo painojakaumakin tässä nelivedossa on 50-50. On tosi hyvin balanssissa etu- ja takapää. Siinä Volvossa se takapää oli vähän sellainen jumppapallomaisen ponnahteleva, mutta tässä on kyllä saatu hyvin säädettyä. Tää on jopa, voisi sanoa, vähän pehmeä tää alusta. Ei millään huonolla, vaan vaikka tää nyt on aika sporttinen tää auto, niin mä tykkään, että tässä on hienosti saatu tää balanssi kuntoon näiden etu- ja takapään kanssa. Että tässä ei ole sellaista tyypillistä pikkuauton sellaista jousimaista takapäätä, joka heittää sitten joka routa heitossa niin takapään suunnilleen ilmaa. Että ei ole sorruttu sellaiseen pintakovuuteen myöskään, mitä nyt sitten ehkä tällaiseen sporttisempaa autoa olisi helppo mieltää. Ehkä välillä tuntuu, että tämä jopa kallistelee niin kuin vähän liikaa, mutta sitten kun siihen tottuu, niin kuitenkin pitoaa todella hyvin ja pyörä pysyy tienpinnassa kiinni. Huonommillakin tienpinnoilla. Ja myös tämä ohjaus on tosi tarkka ja sellainen kohtuu tunnokas. Ei nyt mitenkään voi sanoa, että ihan jotain Porsche Taycanin luokkaa olisi, mutta kyllä tässä luokassa niin voi sanoa, että tämä kyllä tarjoaa ihan parasta ajettavuutta. Ottaa vielä huomioon tämän muun ergonomian. Tässä hyvät nämä kyynärtuet ja ratin asento, niin kyllä tällä on todella mukava ajella tällaista mutkasta asfalttitietä. Jopa vähän liiankin mukava, koska nopeudet saattaa helposti karata täysin laittomiin nopeuksiin. Meillähän sitä ei koskaan tietenkään tapahdu täällä, että onneksi täällä saadaan pidettyä nopeudet kurissa. Mutta tosiaan nyt taas tässä 77-76 kilometrin kohdalla niin kuuluu tollanen, ihan niin kuin tässä autossa olisi polttomoottori. Sellainen hurina tuolta kuuluu. Mä en pysty nyt paikallistamaan, että tuleeko se edestä vai takaa. Jos nyt pitäisi arvata, niin edestä. Sitten kun otetaan vähän lisää vauhtia, niin sit se ääni häviää rengasmelun alle. Sitten tää ajoavustin ei ole kyllä kovin luotettavan tuntuneet. Yhtäkkiä se saattaa, niin kuin, nyt tässä on erittäin hyvä moottoritie ja viivat ja kaikki, ja sitten yhtäkkiä se vaan putoaa pois pelistä. Eikä mitään selkeää syytä siihen löydy. Et se ajoavustin on vähän sellainen haparoiva myöskin, siis kaistalla pitoavustin. Eli autopilotiksikin voi jotkut sanoa. Eli se, sit kun tulee tollanen kaksikaistaisella tiellä sellainen leveämpi liittymäkohta, niin siinä se alkaa sitten hakea, että se ei oikein tiedä mitä tekisi. Mutta mun mielestä tää on pahempi, että nyt täällä moottoritiellä niin se hukkaa sitten välillä noin reunaviivat ja sitten yhtäkkiä vaan alkaa auto valumaan jonnekin reunaan. Ajettavuus on kyllä hyvin kohdallaan. Ja varsinkin niin kun lähdetään mutkasta, niin todella eleettömästi lähtee, ei minkäänlaista vetelyä. No nyt täällä oli 4 ajomoodia, Eco, Comfort,
Sport ja Brabus. Ja nyt tässä nelivedossa, niin tässä Sport ja Brabus moodissa, niin silloin se neliveto on kytkeytynyt koko ajan. Eli tässä on tuo etumoottori irti kytkettävissä ja noissa Eco- ja Normal-moodissa se on niinku kytketty pois päältä, kunnes painaa sitten vauhtipedaalia kunnolla, niin sitten se vasta tulee se etumoottori mukaan. Ja tällä tietysti säästetään sitten energiaa, koska edessäkin on kestomagnetoitu moottori, kuten myös takana, niin sillä saadaan sitten energiasäästöä sellaisessa tasa-ajossa. Mutta dynaamisempaa ajoa, niin sitten kun painaa tämän Brabus-moodin, jolloin on sitten kaikki tehot käytettävissä, niin on kyllä todella nautinnollinen laite tällaisilla mutkaisilla asfalttiteillä, että just se mutkasta lähteminen, niin se on niin eleetöntä ja luistonesto toimii todella näkymättömästi, ei minkäänlaista vetelyä eikä sutimista, vaikka vähän tienpinnan pito vaihteleekin eri kohdissa, niin ai että on kyllä hienosti säädetty tää auto taas. Vauhtipedaalin tai voimapedaalin kalibrointi on pikkusen sellainen kulmikas, varsinkin tuossa regeneroinnissa, niin se ei ole ihan sellainen smoothi, vaikka nyt ajaisi ihan tuolla normaali ajomoodillakin tällä komfortilla, niin silti se on vähän sellainen kulmikas. Et pientä sellaista viilausta vielä vaatis ajoavustin ja sitten toi vauhtipedaalin kalibrointi, niin sitten tää alkaisi olla aika hyvä. Niin tässä on 2 akkukokoa. Näissä nelivedoissa on aina tää isompi 64 kWh käytettävissä. Ja sitten siinä takavetomallissa pienemmällä akulla niin 47 kWh. No sehän kuulostaa nyt sitten aika pienelle se akkukoko, mutta kun otetaan huomioon, että tässä on myöskin aika kohtuullinen kulutus. No nyt on siis todella optimaaliset olosuhteet, lämpötila on tässä 20 ja 25 välissä, niin ei tarvitse oikeastaan jäähdyttää eikä lämmittää myöskään akkua, niin silloin päästään hyviin kulutuslukemiin. Ja tämänhetkinen keskikulutus on ollut 20, tasan 20, 861 kilometriä. Mun mielestä se on hyvä, koska mä oon ajanut tässä moottoritietä muutaman pätkän, siis useamman 100 kilometriä. Ja sitten on ollut ehkä vähän tällaista dynaamisempaa ajoa, jolloin se nousee sinne moottoritiekulutuksiin. Niin moottoritiellä se on ehkä siinä 21-22 luokkaa ollut se kulutus. Ja sitten tuollaisessa 80 ajossa, niin se on sellaista jopa 16 sitä luokkaa. Eli mun mielestä erittäin hyvät kulutuslukemat. Eli tuolla isommalla akulla niin alkaa päästäkin jo sellaisen 300-350 kilometriä. Ja sehän riittää kyllä niin kuin moneen käyttöön aivan mainiosti. Kuitenkin kun ottaa huomioon, että tämä penkkiosasto nyt ei ainakaan mun kokoiselle ihmiselle ole ihan paras mahdollinen, niin en mä tällä nyt kovin mielelläni sinne Lappiin lähtisi ajamaan. Sitten muista sähköauto-ominaisuuksista, niin no tietysti siihen matkan tekoon vaikuttaa myös tämä latausnopeus, pikalatausnopeus, ja sehän tässä on myös kunnossa. Eli tässä isompiakkusessa on 150 kW maksimiteho, ja akun lämmitys löytyy ihan manuaaliasetuksella tuolta. Ja pienempi akkusessakin 130 kW, niin se on mun mielestä siihen akkukokoon nähden, niin se on niin kuin melkein 3-kertainen se teho versus akun kapasiteetti. Niin se on niin kuin todella hyvä ominaisuus tämän kokoluokan ja tämän akkupaketin kokoluokan autoissa. Ja sitten toinen juttu, niin näissä nelivetomalleissa ja isompiakkusissa on myös 22 kW AC-lataus. Ja se voi olla monelle myöskin oleellinen juttu, jos niin kun ei vaikka ole sitä kotilaturia, että joutuu asiointilatauksien varassa tai pikalatauksien varassa olemaan, niin silloin sellaisesta asiointilaturistakin niin saa aika nopeasti muutamassa tunnissa taas niin kuin aika paljon sitä toimintamatkaa lisää. Mutta sitten siinä pieni akkusessa, niin siinä AC-lataus on vain 2-vaiheinen, eli 7,4 kW. Eli se on pikkusen niukan puoleinen, mutta taas nyt kun ottaa huomioon sen akkukoon, niin varmasti silläkin pärjäilee. Mikä myös hieno sähköauto-ominaisuus on, niin tässä on yhden polkimen ajo. Tässä se kulkee nimellä S-pedal. Tää siis pysäyttää auton, kun nostaa jalan pois kaasulta. Ja sitten taas suomalaisille tärkeä ominaisuus, vetokapasiteetti. Tähän saa 1600 kiloa jarrullista vetomassaa vetokoukkuun, eli senkin puolesta niin on kyllä sähköauto-ominaisuudet tähän koko luokan autoon niin todella hyvin kohdallaan.
nyt sitten vielä kun katsotaan näitä hintoja, niin taitaa olla siellä 40 000 korvilla se halvin takavetomalli, jossa siinäkin on siis lähes 300 hevosvoimaa ja suorituskykyä aivan riittävästi, jopa vähän liikaa varmasti monelle. Mutta sitten taas tämä neliveto, niin nyt tämä Brabus-malli taisi lähteä jostain 54-55 000. Niin ainakin jos multa kysytään, tunnen itseni niin nuorekkaaksi, niin kyllähän mä nyt ottaisin tämän Smartin Volvoon nähden, mutta ymmärrän hyvin niitäkin, joiden mielestä tämä Smartti on vähän liian leikkisä. Esimerkiksi tämä käyttöliittymä, tämähän on todella leikkisä, voisi sanoa, että tämä on vähän tällainen sarjakuvamainen suorastaan. Täällä on tällainen, tässä ykkösmallissa, niin täällä on tällainen kettuhahmo, joka vähän seikkailee täällä ja sitten tässä on tällainen maapallo, joka on vähän tällainen piirroshahmon näköinen ja mulle tämä toimii todella hyvin, mutta ehkä joidenkin mielestä saattaa olla jopa vähän liian lapsellinen tämä käyttöliittymän teema tai grafiikka. Mun mielestä tämä toimii todella hyvin ja tämä päänäyttö, tässä on paljon tietoa ryhmitelty tähän näin, että tästä saa niin kuin yhdellä vilkaisulla kyllä aika paljon informaatiota ja mun mielestä se on jotenkin myös selkeästi aseteltu, niin se on niin kuin helposti luettavissa. Mulle tämä toimii kyllä, mutta ehkä joidenkin mielestä sitten Volvo olisi vähän semmoinen aikuisempi. Jos itseään pitää vähän nuorekkaampana tai leikkisänä, niin voisin sanoa, että tämä Smartit kyllä silloin on ehkä sun valinta. Ja nyt sitten päästään siihen yhteen aika tärkeäseen ominaisuuteen. Ainakin mulle se vaikuttaisi tosi paljon, jos mä olisin nyt valitsemassa niin näiden kahden auton välillä. Niin tässä Smartissa on 5 vuoden takuu ilman kilometrirajaa. Sehän on suorastaan ennenkuulumatonta, että mä en ole kuullut, että missään muussa autossa olisi yleistakuu 5 vuotta ilman kilometrirajaa. No sitten akkutakuu oli 8 vuotta ja oliko 160 000 kilometriä. Se on sama kuin kaikilla. Mutta toi yleistakuu, niin aika hyvää takuuta kyllä uskalletaan luvata, että se on kyllä selkeä etu nyt sitten taas myöskin Smartille. Kun ottaa nyt huomioon tämän auton sähköauto-ominaisuudet, hyvä latausnopeus ja itse asiassa se on jopa ylittynyt se 150, mä kävin tuossa toissapäivän lataamassa, niin se näytti kyllä mulle yli 150, eli se on vähän niin kuin jopa alakanttia. Ja sitten tämä pieni kulutus, mun mielestä sopivan kokoiset akut, yhden polkimen ajo, hyvä vetokapasiteetti. Ainut mikä tästä oikeastaan puuttuu, niin on V2L. Mutta muuten tämä on, niin kuin voi sanoa, niin kuin aika täydellinen sähköauto. Ei voi kyllä pahemmin valittaa. Mutta nyt me ollaan menossa sitten Janin kanssa tänne ihanalle Voikosken testiradalle ottamaan pientä kiihdytystä ja katsotaan miten tässä käy. Janilla on se BMW i450 ja nämä on itse asiassa kiihtyvyysarvoiltaan ihan kymmenyksen sisään samat, eli tämän pitäisi kiihtyä 3,9 sekuntia 0-100 ja BMW taisi olla 3,8. Kaikki tehot on saavutettavissa vaan silloin, kun akun varaustila on yli 90%. No niin, ja nyt lähdetään katsoa sitten, miten me saadaan tänään kiihdyteltyä. No niin, nyt ollaan taas täällä Voikosken ihanalla testiradalla ja näkee niin täysin pilvetön taivas ja optimaaliset olosuhteet nyt kiihdytyskokeeseen. Niin mitäs nyt veikkaat, että miten tässä käy? Pitäisi olla aika tasainen kisa. Kyllä. Numeroiden valossa ainakin. Niin, sulla on nyt ehkä paremmin sisään ajettu, että sieltä on kaikki sellaiset kitkat jo hävinnyt. Kyllä se vieläkin kulkee ihan hyvin. Että. niin. Ei kai tässä muuta kuin pistetään kamerat kääntiä suunnilleen 200 metriä tonne. Itse asiassa, no tää on nyt eka kerta, kun tälleen kesällä kokeillaan kiihdytystä, niin voi olla, että nopeudet nousee aika kovaksikin. Eihän se haittaa. Ei. Kerrankin laillisesti saa niin. ihan reippaasti. Näin on. Millä ajomoodilla sä lähet? Kyllä mä täältä laitan Sport Boostin nyt sitten päälle ihan kokonaisuudessaan, mitä sulla on niinku urheilullisin asetus, niin se on tossa nyt valkattuna. Mullakin on tää Brabus-moodi. Nyt täytyy sanoa, että vähän jännittää kyllä. Mä en ota ressiä. Parempi voittaa. Paikoillenne valmiit. Hep! Tää jäi seisomaan. Hyvin ottaa kaulaa. Tässä oli viive. Mitään tuo vehi. 160 vauhtia. Kyllä Pemari vetää kaulaa. 108. Ja 176 oli vauhtia tossa. Hyvin kyllä pysähtyykin, että tuntee kuinka tää auto niin oikein niiailee.
aika hurjat vauhdit, kun kesällä oli oikein 140, niin nyt on sitten 35 kilsaa enemmän vauhtia. Aika rajut vauhdit kyllä. Mutta nyt meidän täytyy kyllä ottaa tää uusiksi, koska tää ei niinku lähtenyt. Mun pitää kokeilla ilman tota jarrupoljinta, että jos se auttaisi. Paikoillenne valmiit! Hep! Noniin, nyt. Kyllä menee rinta. Nyt Bemari lähtee. Kyllä Bemari vie tuossa lopussa. Ei voi mitään. Siinä se suurempi teho sit näkyy. Tulos aika odotettu. Bemari vie kovemmissa nopeuksissa viimeistään. Enemmän, niin tossa ero ei ole iso, mutta ero niin on. sitten se siellä se tulee sitten päälle. esille. Ei voi valittaa, vaikka nyt pikkusen BMWlle jäätikin kakkoseksi, niin ehkä se nyt sallitaan tässä kohti. Paikoillenne valmiit. Hep! Ja nyt mulla on nää 88% akkua. 160, Samalla lailla se kiihtyy. 180, 190. Sitten jarrutella. Oi. No niin, eiköhän se nyt ollut siinä sitten nähty, että tasasta tulosta tulee ihan samanlaista joka kerta. Sehän näissä sähköautoissa on helppoa, että kiihtyvyys on aina samanlainen. Ei voi silleen niin kuin hirveästi sössiä tätä hommaa, että ei ole niin paljon kuskista kiinni. No niin, nyt on sitten testit ajettu ja kyllä se aika selkeästi, niin kuin Bemari oli tuolla viivalla sitten joka kerta nopeampi. Että. Kyllä, kovemmissa nopeuksissa rupeaa tulemaan sitten eroa Bemarin. Joo, tää ehkä niinku hyppäsi sen pari ekaa metriä viivalta ja hyppäsi niinku ehkä paremmin. Joo. Mutta niin huomasit säkin, että oli pientä viivettä. Huomasin jo, että heti kun tallaa pedalin latti, niin siinä menee muutama 10 millisekuntia varmaan niin kun se reagoi ja sitten se lähtee. Joo. Bemari taas lähtee aivan saman tien, että siinä ei ole minkäänlaista viivettä. Ja siinä on se launch control. Joo, kyllä, mutta se lähtee kyllä samalla lailla ilman launch controlliakin. Joo. Aivan niin kuin saman tien, kun tallaa pedaalin pohjaa. Joo. Tämä oli ihan kyllä niin kuin huomattava tämä viive. Katsotaan nyt mitä nämä tulokset oli sitten vielä tuolla kiihtyvyysanturilla. Eli Bemarin 0-100 oli 3,69. Joo. Eli sehän on parempi kuin speksien mukaan. Sehän on 20 joo parempi. Ja tuossa on vielä niinku korjattu aika 3,61. Joo. Koska tässä on 1,3% ylämäki. Niin on joo, se korjaa sitten sen. Ja sitten neljännesmaali oli 11,7 sekuntia, 0-80 2,73 ja 80-120 2 sekuntia 12 sadasosaa. Jep. Se on aika reipasti ja loppunopeus 182. No sitten Smartti, siis hetkinen itse asiassa, ei kun jos on korjattu toi aika, niin silti BMW on. Mutta siis tää raaka 0-100 aika on Smartilla 3,66, mutta kun se korjataan, niin se on 3,64. Ja kyllä nämä niinku aika Joo. käsikädessä menee 0-100, mutta kyllähän tässä matkalla se oli monta automittaa edellä. Juu. Kyllä ja 10 kilsaa on tuossa loppunopeudessa ero. Että joo. siellä se 100 hevosvoimaa sitten näkyy. Kyllä se näkyy, joo. Ja sitten taas tää on varmaan kevyempi, niin tää viivalta lähteminen. No se olisi aika loogista. Joo, semmoiset tulokset. Joo, se oli hauska testi. Mä olin siis yllättynyt, että tää oli näinkin tasaväkinen. Joo, ei ne sitten kauheasti tämän lukemisvalehtelee. Ei kyllä. Tämmönenkin kirppukisko on ihan nätisti niin, ei kannata lähteä haastaa viivalle näiden Smarttien kanssa, saattaa yllättää. Ei ainakaan ihan millä tahansa autolla. Niin. No mut hei, kiitos kun tulit taas. Eipä kestä, oli mukava tulla tämmöistä, ei nyt ihan pääsi joka päivä tekemään. Niin. Hyvä eksperimentti. Ja itse asiassa tässä sanottiin, että tämä kiihtyvyys niinku heikkenee, kun menee alle 90% akku, mutta mä en huomannut ainakaan mitään eroa. Joo. 8,8 Okei. se viimeinen kiihdytys. Joo. Se meni kyllä aika samalla. Joo. Bemaris mä en kyllä silleen. Sanotaan, että jos menee alle 30 akun varaus, niin sit siinä ehkä alkaa huomaamaan, että jonkun verran niin kuin persdynolla teho laskee, mutta ei niin kuin, ennen sitä en kyllä mielestäni ole niin kuin normiajossa huomannut, että se niin kuin merkittävästi putoisi. Joo. Et ihan kyllä niin kuin riittävästi kulkee joka varauksella. Kyllä. Palataan seuraavalla kiihdytystestillä. Näin tehdään. Taas Bemari vasta. Jep. No niin, sitten kun katsotaan vähän näitä hintoja tästä, niin hinnat alkaen Smart numero 1 on 39 390 ja sitten tämä Brabus-versio, eli tämä parempi näistä nelivetoversioista, 53 250 ja sitten toi Pulse
varusteltu neliveto, joka on siis ihan samat suoritusarvot, niin 48 500. Niin kyllähän siinä aika paljon saa sitten auto, jos saa nelivetosen suorituskykyisen hyvän sähköauton alle 49 000. Et nyt sitten vaan vähän painotuksista kiinni, että tykkääkö, jos nyt vertaa Volvo EX30 ja Smarttiin, niin tykkääkö enemmän aikuisesta autosta. Ehkä se Volvo on vähän aikuisempi ja vähän vakavahenkisempi. Sitten tämä Smart on vähän enemmän tämmönen leikkisä ja ehkä vähän joissain kohti jopa lapsellisen hauska. Ainakin saa aikaan sellaisia lapsellisia reaktioita. Sitten meidän tulee se Smart numero 3 tuossa juhannusviikolla koe on, niin sitten päästään katsoa, että mitä ero siinä on. Mutta mitä mieltä sä oot? Voisiko tää Smart olla sulle sopiva auto? Ja käy kommentoimassa, käy tykkäämässä ja jos et ole vieläkään tilannut kanavaa, niin käypäs nyt tilaamassa sen, niin se auttaisi vähän tätä kanavan toimintaa. Ja palaamme sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!